Ila Ville, Nippe Laitinen, ensimmäinen peli Mestarien liigassa ja heti voitto ja vieläpä nolla pelillä. Minkälaiset tunnelmat jäi tästä ensimmäisestä Champions League-pelistä? Tosi hyvät fiilikset tietysti. Itse onnistuin, joukkoina onnistuttiin ja tehtiin mitä vaadittiin nyt ja 3 voittoa ja jatkoon pääsy on hanskassa, niin homma on hoidettu. Pelasit aika paljon tässä ottelussa, ehkä tavallista enemmän jalalla Enkampin korkean pressin johdosta. Tuliko tämä yllätyksenä vai olitteko täysin varautunut maalivahdin mukaan ottamiseen pressin purkuun? No alussahan vastustaja ei ottanut kauhean ylhäältä kiinni, mutta sitten kun päästiin aika selkeäseen johtoasemaan, niin halusivat tehdä sen yhden maalin vähintään ja ottivat ylempää kiinni, mutta aika simppelisti saatiin se avattua ja meni omalta kohdaltakin ihan putkeen sen jalalla peluun, niin kuin yleensäkin. Olet jo pitkän maalivahtiurasi aikana kohdannut aika monta hyökkäjää, erilaisia juonikkaita hyökkäjiä ja vaikeita laukauksia torjua. Poikkesiko tämänpäiväinen vastustaja yksilötaidollaan millään tavalla Suomen liigan kokemuksista tai aikaisemmista kokemuksista? Ei välttämättä futsal yksilötaidoilla ainakaan, että ei ne hyökkäyssuuntaan mitään ihan ihmeellisyyksiä esittänyt. Oli siellä tietysti Saviola, joka tietysti eniten sai aikaan siellä ja oli pienimuotoinen uhka ja hauska oli katsella Japin peliä. Ja tulihan sieltä sitten se maalivahdin unelma, eli rikkeet täyteen ja 10 metrin vapari. Mitkä oli tunnelmat torjua sitä vaparia? En tiedä maalivahdin unelma, mutta oli se aika hauska hetki. Saviola tulee täppilältä vetämään. Joskus pikkupoikana Tölskässä katsonut, kun Saviola on vetänyt Champions Leagueassa ennenkin pilkkuja sisään, mutta taisi tulla tuplaseivi siihen vielä, että aika hyvin tuli nollattua. Niillä Ville Nippe Laitinen. Kiitos ja onnea tuleviin koitoksiin. Kiitos. No niin, Mikko Komik Kytölä, Kadyn monivuotinen kapteeni, ensimmäistä kertaa futsalin mestarien liigassa. 3 peliä, puhdas setti, 3 voittoa. Mitkä ovat päällimmäiset fiilikset tästä karsintaturnauksesta? Joo, onnistunut turnaus tuloksellisesti ja pelillisesti ihan ok, ei mitään ihan vielä huippua esitetty, mutta se riitti tällä kertaa hyvään tulokseen ja kukaan ei tehnyt meille maali, että se yksi ainut maali, mikä päästettiin, oli Jukan tekemä. Pelkästään me tehtiin itse maaleja. Ihan hyvät fiilikset. Mikä 3 vastustajasta oli mielestäsi paras joukkue tai meille vaikein vastustaja, sellainen, jonka kaatamisen piti tehdä eniten töitä? Ehkä jopa sanoisin, vaikka se norjalaisia vastaan meni tiukille viimeiselle minuutille asti, niin kuitenkin vaikein vastustaja oli toi ensimmäinen peli Itävallan joukkue, koska se oli paljon painimista ja ne haasto 1-1 todella paljon ja me oltiin rikkeiden kanssa vaikeuksissa, mutta tietenkin sekin oli aika selvä voittelu. Edessä seuraavaksi 2 aika erilaistakin asiaa. Eli syyskuussa alkaa kotimainen liiga tuttuun tapaan, mutta sitten heti lokakuun alussa Mestarien liigan main round, eli seuraava kierros. Miten Kady valmistautuu näihin? Joo, tässä on nyt kuukausi aikaa valmistautua main roundille ja varmaan nyt iso fokus on myös siinä main roundissa, että se on semmoinen iso tavoite tällä hetkellä, mutta samalla tietenkin pidetään katseet tuossa kotimaisessa liigassa. Jatketaan treeniä. Ja varmasti Kroatiassa main roundilla tulossa aika erilaisia pelejä. Siellä tulee nyt vastaan jo huomattavasti kovempia joukkueita, kivenkovia ammattilaisjoukkueita. Ja lähtökohtaisesti Kady lähtee sinne altavastaajana. Miltä tämä asetelma tuntuu? Se passaa kyllä. Mä luulen, että me voidaan jopa pelata, tai pelataankin paremmin ennäs futsal-joukkueita vastaan, jotka pelaa enemmän futsal-tyylisesti. Että siinä mielessä ihan mielenkiintoista nähdä, miten pystytään haastaa siellä. Mikko Kytölä, Kadyn kapteeni, kiitos ja onnea tuleviin koitoksiin. Kiitos. Mr. Vasko Vujovic, head coach of Kamuksen Dynamo. 3 wins in 3 games and we are through to the main round of the Champions League. Thoughts about this last game, win with a wide margin, 9-0. What are your ideas about the game? Play seriously every game and building character of the players, that every game is important. We are before
this game already qualified, but I want to build in character of the players that play every game seriously and respect opponents. Overall, this mini tournament gained us 3 wins out of 3 games. Are you happy about the outcome? Yeah, I'm happy. We must work, continue work, building team. We have a lot of job. This looking nice, result is nice, but when we see, we do analyze, we see that we have a lot of job and we are ready for fix and be better day by day. And now there is 5 more weeks until the next round, and before that we will start the Finnish League. Where are your main thoughts now? Are your thoughts in the Finnish League games or the Champions League next round? My focus is on first training, and training by training, we wait first game and after focus on first next game, and after when come Champions League, focus will be on Champions League. Thank you very much, Mr. Vasko Vidović. Hvala. Thank you. Hvala.